Paitsio, puolustava joukkue, rangaistus, mitä töytyy ensimmäinen yritys? Ja tuolla on 30
Hyökkäävä joukkue ja 15 jaardin rangaistus edellä ensimmäinen yritys. Yrittää, että tämä on kuitenkin paikka, joka on koulutus.
kun vapaatapäin rakennetaan syöskäyttä näyttöön, niin hyödyttää teille kertoon jatkaan päin. Yeah.
Tämä on aika lujaa.
Ensimmäinen yritys.
Ja suoraan vaikka, mitä se on merkitsee sitä, että Rotterdamista on aloittamaan, joten vuorotaan pallon luokkaan kohdassa. Ja Rotterdamista se merkitsee heidän jäljistä mahdollisuutta tapaa tietysti taululla, mitä he tarvitsevat. Antaa 37 sekuntia, kun on luvut ovat kaksi, kun on tilanteessa kuitenkin tuomari Jertainen Ilma. Sieltä vastaan häiritä, mutta se on aivan häiritä tuotaan kannassa. Vastaan aina toimivan ja voimaan Ilmanin Ilman kolmas siellä vaikuttaa ottelu. Mitä teille on? Rokadaisen sieltä vastaanoton äänestyvän rangaistuksen ottaa pallon tuosta kolmepannista, joka juoksi sen kanssa ulos. Tuo kohta on ensimmäinen Jari Viljala, 23 sekuntia Rokadaisaa. Meillä vielä pitää pisteitä tähän ottelun ensimmäiselle puolelle. Pitää muuttaa kaupunkaan sivustaan. Kastmanion hakee Sampsa sivustaan, mutta kuitenkin muutama metrin pitkäksi. Hyvin oli mukaan myös Jokalaisuudesta rakentaa tänä vuonna 40. Sauli Hippola. Näin palataan tuonne takaisin ensimmäinen linjalle. Ja niin voi kysyä, että vaihdetaan 10.